Lähestulkoon kaikki on sit kyydissä, kerta kaksi vapaata paikkaa jäi vielä. Niin oikein hyvä. Päivän ohjelmasta sen verran lyhykäisyydessään, että kahvit tuossa menomatkalla juodaan joko siinä Jari-Pekan pihalla, mistä noudetaan ne pari kyytiä, tai sitten siellä perillä Valamossa. Katsotaan kumpi on parempi paikka. Heti kun päästään Valamoon, niin siellä on ostosaikaa puoli tuntia 10 asti noin. Tai mitä nyt siinä, jos ollaan ennen 9:30, niin sit sitä on enemmän sitä ostosaikaa. 10 aikaa kuitenkin lähtee meillä opastettu luostarikierros ja se kestää tuommoinen tunti 15 minuuttia. Ja sen jälkeen sitten 11:30 meillä on lounas luostariravintola Trapesassa ja kahvit juodaan siihen päälle siellä Trapesassa. Sitten kello 13 meillä on tällainen luostari Jumalanpalvelus Moleben ja kestää 20 minuuttia ja sen jälkeen 13:30 lähdetään risteilylle Valamosta Varistaipaleen kanavalle. Risteily kestää tunti 15 minuuttia ja Varistaipaleella kun ollaan, niin siinä on mahdollisuus vielä pikaisesti pyörähtää Varistaipaleen kanavan museossa. Ja sitten noin kello 15 olisi tarkoitus lähteä paluumatkalle ja noin 17 reikä oltais täällä takaisin. Ei muuta kuin oikein hyvää matkaa kaikille. Sillä lailla, että tässä bussissa ollaan sisällä. Käydään hakemaan tuolta alhaalta mukit ja termarit ja pullat, niin jos ei tarvitse käydä tupakalla tai pikaisesti vessassa tuossa Jari-Pekassa, niin sit mielellään jää tähän autoon saman tien. Ei purkauduta ulos kaikki, siinä menee oma aika. Jää enemmän aikaa siellä ostosaikaa. Jouni, tupakalle ei saa mennä ennen kuin on kahvit juotu. Juu, ei saa tupakalle mennä ennen kuin on kahvit juotu. Kohta saavutaan Valamoon ja nyt sen verran aikataulun muutosta, että ei kerätä ostosaikaa ennen tuossa 10 alkavaa opastettua kierrosta antaa, mutta ei vaivuta synkkyyteen. Lounaan jälkeen meillä jää kyllä aikaa soppaillakin siellä, eli sitten 11:30 alkaa lounas ja kello 13 on se päivä Jumalan palvelus, niin siinä varmaan jää ihan hyvin aikaa soppailla siinä välissä. Etuja sinistä tai... Varistaipaleelle. Tervetuloa teille kaikille näin yhteisesti. Laivaa kipparoi tänä päivänä Heikki Kosunen. Mä toimin kansimiehenä ja tuossa alakerrassa olevassa buffetissa välillä. Ja minun nimeni on Paavo Immonen. Kertailen vähän tässä teille tästä Juojärvestä ja yleisesti tästä Juojärven koosta ja muusta.
Olemme yhdellä puhtaimmista Järvi-Suomen vesistä Juojärvellä. Juojärven pinta on 101 metriä merenpinnan yläpuolella. Millään muulla vesireitillä Suomessa emme pääse yli 100 metrin korkeuteen merenpinnasta. Jos lähtisimme tällä Sergei-laivalla merelle Viipurinlahdelle, joutuisimme ajamaan 14 sulkukanavan läpi, joista 6 on täällä Heinävedellä ja 8 Saimaan kanavalla. Juojärvi on paitsi korkealla oleva myös verrattain suuri ja syvä järvi. Järven pituus pohjois-eteläsuunnassa on noin 45 kilometriä, järvistä 12 suurin. Järven suurin syvyys on 50 metriä. Siinä on 273 saarta, joista osa, esimerkiksi Jäätsalo, joka on kooltaan 700 hehtaaria, ja Luutsalo, joka hehtaarimäärä on 1350. Näin ollen verrattain suuria. Juojärven reitti on 65 kilometriä pitkä, mutta sen varrella ei ole yhtään teollisuuslaitosta eikä kaupunkia. Täällä ei ole myöskään suuria viljelysalueita ja varsin vähän kesämökkejäkin. Kaikesta tästä johtuu, että järven vesi on parin muun järven kanssa koko Itä-Suomessa kirkkaita. Kyllä Juojärvi on vieläkin nimensä mukainen. Juojärvi. Luostarikin otti juomavetestä yli 50 vuotta suoraan järvestä, ja toistaiseksi vanhin munkki eli 110-vuotiaaksi, että ei paljon nämä vedet täällä myrkyttele. Menneenä vuosisatona ennen Suomen itsenäistymistä Ruotsi ja Venäjä jakoivat saaren Suomen alueen keskenään milloin miltäkin kohtaa. Yksi näistä Venäjän ja Ruotsin rajoista kulki täällä Juojärvellä, nimittäin vuonna 1595 solmitun Täyssinän rauhan raja. Juojärvi on myös verrattain kalarikas. On lohensukuisia kaloja, siikaa ja muikalastusta, tosin ei päätoimisena. Aikaisemminhan järvellä oli suuri merkitys puutavaran kuljetusväylänä. Puu kulki hinajien vetämänä tai proomukuljetuksena reitin pohjoisilta rannoilta. Toimesta. Alun perin kun luostarit sijaitsivat kaukana erämaissa, pyhiinvaeltajien matka luostariin saattoi kestää useita viikkoja, jopa kuukausia. Osa vaeltajista nääntyi matkalle. Matkatoverit tai myöhemmin paikalle tulleet vaeltajat hautasivat heidät ja pystyttivät haudoille ristejä. Vanha sanonta kuuluukin. Tämä risti on katettu 8-kulmainen pohjois-venäläinen ortodoksiristi. Ristin vasemmalla puolella
Jo 1800-luvun puolivälissä aloitettiin Vuoksen vesistöjen pohjoisimman vesireitin perkkaaminen tavoitteena. Kuljetusta varten rakennettiin Varistaapaleeseen Höyrylaavan satama, josta lähti väliaikainen junarata rakennuspaikalle. Ylimääräinen maa kuljetettiin junalla pois ja pengeryskivet tilalle. Työmaalla oli 2 höyrykonetta ja tasavirta dynamo sähkönlähteenä. Hyvä. Olisi vielä kesäsääkin. Ei, aika syksyllä. Hyvä. Maantie silta. Siirtyy sitten edestä pois, kun me ruvetaan menemään siihen. Joo, me mennään tuolle, mikä tuolla on. Mennään täältä tuohon, siinä on tuo portti sulkeutuu. Joo. Eli ennen aikaa 5,5. Joo, nykyään vähän jos kanavatehdessä se tehtäisiin yhdellä sululla, mutta silloin aikoinaan kun 100 vuotta sitten Kiuskunen pääsee katsomaan matkaamaan. Mä luulen, että se on mitään kanavaa, niin se on tunnin päästä tulee. Ne on mitään suurin piirtein tunnin suuntaan. Meillä semmoista hienoutta kuin aina on. Okei. Käytkö tähän? Alkaa lappu seuraava.